Arvostelu alkaa aina samalla tavalla. Ai moi, mun nimi on Kerkko, heitä löysitte mut näkemässä pahaa unta. Mä haluan kertoa, millainen kokemus oli nähdä Riskibisnes ensimmäistä kertaa. Se tapahtui Oodin kinon Reginassa, joka on noussut yhdeksi mun suosikkileffateattereista, sillä he esittävät arkistojen helmiä ja yleensä alkuperäisenä filmikopiona. Yksinkertaista auditoriopenkit ja filmin kahina ja kohina tekevät elokuvasta kuin elokuvasta elävämmän. Samaa mieltä on Tom Cruise, josta on sukeutunut valkokangaselämyksen sanansaattaja. Mä olen vuosien saatossa oppinut arvostamaan ja jopa fanittamaan Tom Cruisea elokuvan tekijänä aivan uudella tavalla. Hän tekee elokuvaansa määrätietoisesti yleisölle teatterissa nautittavaksi ja hän varmistaa, ettei leffoista puutu henkeä salpaavia stuntteja. Malliesimerkkejä tästä ovat Mission Impossible-sarja ja Top Gun Maverick. Silti paluu Cruisen nuoruuteen ja erityisesti ajatus hänestä teini-seksikomedian päätähtenä tuntui alun perin jotenkin luotaan työntävältä. Mä tiesin Riskibisneksestä vaan kaikki ne meemit ja tietysti sen kuuluisan liuun lattian halki kalsarit jalassa. Mutta sitten se, miten Kino Regina kuvasi riskibisnestä, sai mut muuttamaan mieltäni. Kuulemma tämän elokuvan taiteellisuus ja älykkyys erottaa sen kaikista muista tuon aikakauden teinikomedioista. Joten hetken mielijohteesta päätin antaa Teinitompalle mahdollisuuden. Ja että se kannatti, sillä tämä elokuva on aivan upea. Tom esittää Joelia, jonka varakas perhe asettaa tälle valtavia paineita päästä huippuyliopistoon ja sitä kautta kapitalistijuppien kermaan. Kun isi ja äiti lähtevät lomamatkalle, Joel päättää hurvitella ja hoitaa opintoja tärkeämmän aikuistumisriitin. Tämä asetelma kuulostaa hyvin tyypilliseltä teinikomedian kuviolta ja toki Riskibisnes vilisee teinileffan arkkityyppejä kuten seksihulluja kavereita, mutta kokonaisuus on jotain aivan muuta. Riskibisnes on syvällinen ja aidosti seksikäs elokuva. Joelin kätyily saa kohtalokkaan käänteen, kun hän tapaa ilotyttö Lanan. Daami johdattaa hänet lihallisiin iloihin, mutta myös ongelmiin. Joel ottaa yhteen Lanan parittajan kanssa, äidin kallis kristallimuna varastetaan, isän Porsche liukuu Michiganjärven pohjaan ja niin edelleen. Ja kaiken tämän keskellä tietysti Joel ihastuu Lanaan, jonka tunteista ja tarkoitusperistä ei ota selvää. Lanan hahmo olisi helposti voinut jäädä kliseiselle Hooker with a Heart of Gold -tasolle, mutta Rebecca de Mornay onnistuu tuomaan hahmoon syvyyttä. Lana on määrätietoinen, mutta paljastaa paikoin myös epävarmuuksiaan. Katsoja arvailee koko aika, että onko kaikki Lanan osalta vain suurta vedätystä vai tunteeko hän sittenkin jotain erityistä Joelia kohtaan. Joel etsiytyy tietysti Lanan seuraan alun perin oppiakseen seksin salat ja mä yritän nyt parhaani mukaan olla liikaa pervoilematta tässä videossa, mutta ne seksikohtaukset vaan on yksi tämän elokuvan suurista vahvuuksista. Ne on aidosti sensuelleja. Koko elokuvaa hallitsee unenomainen tunnelma ihan alusta lähtien. Ja hänen ensimmäinen kohtaus on kirjaimellisesti uni. Hyppäämme Joelin toistuvaan uneen, jossa hänen suihkuunsa on ilmestynyt alaston kaunotar. Taustalla soiva Tangerine Dreamin hypnoottinen syntikkaskore alleviivaa kohtauksen erottista latausta. Myös kameratyöskentelyllä on merkittävä rooli tunnelman luomisessa. Nykypäivän elokuvat kuvataan todella usein hyvin mielikuvituksettomissa, staattisissa yksilökuvissa, mutta riskibisneksessä osataan blokata kohtauksia, poseerata kameralle ja kamera liikkuu tyylikkäästi tapahtumien mukana. Yksi hienovarainen, mutta sitäkin hienompi hetki on Joelin ja Lanan ensimmäinen seksikohtaus, jossa kamera liikkuu hitaasti kohti lemmiskelevää pariskuntaa, tuuli puhaltaa ovesta, näyttelijöiden jokainen liike on harkittu ja Tangerine Dreamin musiikki kertoo, että it's going down. Oh yeah. Tämä ei ole mitään B-luokan teinikomediaa, vaan A-luokan pehmopornoa. Tarinallisesti elokuvan erottinen kohokohta on, kun Lana pyytää Joelia toteuttamaan hyvin erityisen fantasian. Hän haluaa rakastella liikkuvan junan kyydissä. Myöhään illalla Lana ja Joel hyppäävät matkustajia täynnä olevaan junaan. Tunnelma tiivistyy, kun väki vähenee ja taustalla soiva biisi laskee sekunteja alas siihen, että pariskunta pääsee toteuttamaan tämän hyvin erityisen haaveen. Millä tavalla laskee sekunteja? No hyvä kun kysyin. Taustalla soi nimittäin Phil Collinsin In the Air Tonight,
jonka kuullessaan jokainen osaa odottaa sitä kaikkien aikojen upeinta rumpufilliä. Mä olin suorastaan haltioissani, kun mä tunnistin ton kappaleen, sillä se on mun kaikkien aikojen suosikkibiisi. Kertoo aika paljon elokuvan soundtrackin kovasta tasosta, kun näin ikoninen biisi jää niin vähälle huomiolle. Old Time Rock and Roll on kuitenkin niin tunnettu ja kaikki tietää sen Tompan tanssikohtauksen, vaikka itse elokuva ei olisi heille tuttu. Myös In the Air Tonight muistetaan paremmin esiintymisestään Miami Viceissa vuosi riskibisnestä myöhemmin. Siinä biisi antaa Don Johnsonin autoilulle kohtalokasta, pahaenteistä tunnelmaa. Riskibisneksessä se taipuu yllättävän hyvin esileikiksi. Riskibisnes julkaistiin 83, Miami Vice 84. Vetikö Michael Mannin ryppyotsainen poliisitrilleri inspiraatiota teinikomediasta? Sattumoisin vuonna 1984 Phil Collins oli mukana myös elokuvan Against All Odds soundtrackilla. Siinä on toinen kasarikultinkin suosittelema elokuva, jossa nähdään paljon paljasta pintaa. Riskibisnes ei tosiaankaan ole pelkkää teinihömppää, vaan elokuvassa on selkeä antikapitalistinen alavire. Elokuvan alkupuolella Joel kysyy koulukavereiltaan, että haluatko he oikeasti saavuttaa elämässään jotain vai pelkästään takoa rahaa. Kaikki vastaavat yksikantaan, että ainoa millä on merkitystä on raha. Joel taas vastaa, että hän haluaa aidosti auttaa ihmisiä. Tämä on yksi elokuvan tärkeimpiä Joelin luonnetta rakentavia kohtauksia. Ja auttamaan hän pääseekin. Joel joutuu kalliiden sattumusten uhriksi ja tienatakseen kipeästi tarvitsemansa rahat takaisin, hän muuntaa kotinsa bordelliksi. Bisnesmalli on simppeli. Joel houkuttelee kotibileisiin seksuaalisesti kokemattomat kaverinsa ja Lana tuo liudan kollegoitaan. Phase 3, profit! Näitä hyvin erityisiä kotibileitä järjestäessä Joelkin innostuu kaupallisuudesta ja oikein ihailee, miten päämäärätietoisesti Lana kauppaa välitöntä mielihalujen tyydytystä toteamalla, mikä kapitalisti. Onneksi elokuva ei ratsasta liikaa yhdellä teinikomedioiden rasittavimmista kliseistä, sillä että kaikki teinipojat olisivat räävittömiä törkyturpia, joilla ei ole mitään muuta mielessä kuin Kyllä, Bronson Pinchon ja Curtis Armstrongin estämät bestikset ovat kiimaisia ja kokemattomia ja puhuvat jatkuvasti valloituksistaan tai niiden puutteesta. Puhe on kuitenkin hyvin viatonta ja he suhtautuvat myös hyvin vastuullisesti koulunkäyntiin. Tämä tekee hahmoista inhimillisiä ja he kestävät sitä myöten paremmin aikaa. Joelin märät unet päättyvät jatkuvasti katastrofiin. Alun suihkufantasiassa hän myöhästyy kokeista ja myöhemmin poliisit ja mikä pahempaa omat vanhemmat piirittävät talon, jossa hän muhinoi teinidaamin kanssa. Nämä unet selvästi kuvastaa niitä paineita, joita Joel kokee isin ja äidin odotuksista. Ja katsoja pääsee myötäelämään tätä ahdinkoa, kun monet vanhempien ripityksistä esitetään suoraan kameralle. Yksi Joelin parhaista kavereista antaa tälle tärkeän elämänohjeen. Hän kertoo ylivarovaiselle Joelille, että joskus pitää vaan antaa mennä. Sanoa, what the fuck? What the fuck gives you freedom? Freedom brings opportunity. Opportunity makes your future. Nämä sanat toimivatkin Joelin draamankaaren pohjapiirroksena, kun hän vapautuu ja löytää viimein oman elämän polkunsa. Riskibisnes on moninkertaisesti älykkäämpi kuin keskiverto teinikomedia, seksikohtaukset ovat aidosti sensuelleja ja kuvaus ja musiikki luovat kokonaisuudelle unenomaisen tunnelman, joten ei epäilystäkään. Mä todellakin suosittelen katsomaan riskibisneksen. Aavistusta varovaisemmin suosittelen tilaamaan mun YouTube-kanavan, jolta löydät lisää arvostelua 80-luvun elokuvahelmistä. Mutta hei, joskus pitää ottaa riskejä ja sanoa, what the fuck?